Niin. Hei, herranen aika. Nyt minä tajus, että... Tai no tiesihän minä tämän koko vitu asian. Että. Kesän kirpputoriide alkaa olemaan aika hyvin jo tavaroa. No jaa, tälleen. Joo, kesä tosissaan... Kesän kirpputoreille alkaa olemaan hyvin tavaraa ja pikkuhiljaa lisää vaan hommainen ja... No joo, keväällä sitten vois käydä eri kirpputoreja läpi ja käydä siitä ostoskelemassa sellaista... Mielenkiintoista tavaroa. Tälleen. Mutta palataan minulle ihan. Moikka.